Palestiina hakee tiistaina YK-tunnustusta omalle suvereniteetilleen. Mutta se ei ole ainut asia, mikä merkkaa, vaikka onkin tärkeä. Fakta on se, että Israel käyttää todella räikeästi hyödykseen palestiinalaisten alueita, ryöstää rosvoa, jotenka me halutaan kannustaa kuluttajia valitsemaan toisin, jättämään israelilaiset tuotteet kauppojen hyllylle ja ottamaan vaihtoehtoisen tuotteen tilalle. Me helpottaa sen merkitsemään tuotteet tällaisella Don't Support Apartheid-tarralla. Israelilaisia tuotteita löytyy aika usein nimenomaan just hedelmä- ja vihannesosastolta. Tänään käytiin aikaisemmin aamulla tsekkaamassa esimerkiksi luomupaprikaa, suippua ja paprikamiksiä löytyy. Yleensä on myös bataattia, appelsiineja. Ja löytyy myös taateleita. Ne on kans Israelissa kasvatettuja. Ei osta niitä. Jos mahdollisimman moni tekee asian, jättää israelilaiset tuotteet kauppaan, sillä voidaan luoda painetta taloudellisia menetyksiä israelilaisille yhtiöille. Ruotsalaisen Hälsokök kasvissoijatuotteet, kuten soijamakkarat, soijaburgerit, on itse asiassa Israelista tuotettuja. Tässä lukee tuottajamaana Ruotsi, mutta todellisuudessa puolet on tuotettu Tšekeissä tai Israelissa, joten merkitään kaikki. Anteeksi, onko teillä kuvauslupa? Kaupassa saa kuvat. Sitten onko se kuvauslupa meidän myymänä? Ei oo. Ei oo. No niin, sitten pyytäisin teitä poistumaan. Okei. Siis Kiitos paljon. kuvan kanssa saatte. Joo, oli hauskaa asioita. Yes. No, äsken merkattiin aika paljon israelilaisia vihanneksia ja hedelmiä kaupasta. Joo. Me merkittiin israelilaisia tuotteita tarroilla. Joo. Jotta kuluttaja voi valita toisin. Voi valita viereitä. Joo, no kyllähän ne voi muutenkin valita mitä haluaa. Niin se ei välttämättä aina lue näitä israelisia tuotteita. Joo, semmonen on täälläkin. Toivotaan, että tällaista tulee eteen. Ei tule. Mutta se ei kuitenkaan pilaa se tuotteen laatua. No ei. Mä toivon, että nyt poistutte tästä. Tää ei oo sallittua täällä. Okei, mä poistun. Kiitos paljon, hauskaa päivää jatkoa. Moi moi!